Mun kynnet on ruvennut haisee jotenkin maidille. Ai maidolle vai? Ei kun enemmän niinku maidille, tiedätkö? Niinku jollekin voikukan maidille. Hyi hitto. Niin se tuntuu jotenkin likaisemmalta kuin maito. Niin se on niinku kukkien maito. Hyi hitto. Kyllä kun jotkut menninkäistä mitkä liet tontut lypsää niitä kukkia. Myisit sitä maitia jossain metsämarkkinoilla. Sit metsä pikkuväki kaataa sitä maitia niiden pikkukahvikuppeihin. Niin ja sit ne puhuu säästä. Että alavalla maalla alla vaan. Joo, ne arvostaa kauniita suomenkielisiä lauseita. Ajaa hiljaa sillalla. Joo, toi lause saa ne kyyneliä. Niitä sellaisia pikku kyyneliä, jotka on jotain kristallia ja ne kyynelet tippuu heinikkoista. Ihmiset huomaa ne aamulla ja kutsuu sitä aamukasteeksi.